ensin pitää katsoa hyvin tarkkaan, että missä on korkeus, mikä korkeus, miten pitää etsiä nopeasti korkeat mahdolliset paikkaa, että näkee vähän ympäristöä. Mennään tänne. Näkyy vaan vähän rantaviivaa tonne päin niemen kärkiä, tuolla niemen kärkiä, että mikä on hirveän turvallista aina, mikä on fiksua, varsinkin tällä tavalla Etelä-Suomessa kun ollaan, niin seuraa rantaviivaa, silloin pääsee sen mökkien infrastruktuurin lähellä. Mut nyt on nälkä, nyt on jostain ruokaa. Hei! Joku on jättänyt vanhan narun tänne. Tästä on hyötyä. Me voidaan tehdä tästä ansalanka. Ansalanka. Tosi hyödyllinen juttu. Muistakaa aina se, kun liikutte jossain ympäristössä, niin ainoa ihmisten jälki on jätteitä, muovipulloja. Siellä voi olla vanhoja uistimia tai jotain tämmöstä, mutta vedettiin tämmönen lanka. Eli nyt me tehdään tästä tämmönen ansa. Se menee seuraavan kerran. Katsoppa tää. Ja otetaan naru. Sidotaan se. Tässä on sopivasti tämmönen koukku päässä. Täällä on tällainen juttu. Tällä saa kiristettyä sen narun sitten tiukaksi. Tehdään ansataan hyvin yksinkertainen. Tää on vähän rispautunut naru, mutta kyllä tähän yksi rusakko jos jää kiinni tai rotta, niin sen pitäisi kyllä kestää. Se ei lähde minnekään. Otetaan se, tehdään se naru solmu tonne päähän. Otetaan tää tällä. Tätä pitää vahvistaa tästä. Pitää aina katsoa hyvin tarkkaan, ettei niinku jää pienistä asioista kiinni, koska pienissä asioissa henki on aina kyseessä. Kiristetään toi tolla tavalla. Nyt se on kestävämpi. Nyt tähän tulee tämmönen lenkki. Tän idea on se, kun rodentti eli jyrsiä kautta muu maalla elävä nisäkäs tulee, se kävelee tästä läpi, niin tää kiristii sen ympäri, se ei pääse mihinkään. Sen jälkeen se on helppo tappaa siihen ja tehdä hyvä maukas ateria. Otetaan joku paikka. Tässä on hyvä, kattokaa. Tänne. Tässä on aika hyvä paikka. Tänne tulee. Tässä on tämmönen paikka. Tästä ne kulkee. Tää on selvä luontainen kulkureitti. Se kulkee aina suojassa, että eläin pyrkii aina maksimoimaan sen reitin, mitä se kulkee, että se on paljon näkyvää sitten eläin saalista. Tää on hyvä. Otetaan tähän ansalaan. Tätä voisi vähän mudata itseään. Otetaan täältä kiveä. Tässä on kivi. Tehdään tällainen. Tehdään tällainen pikku kulkureitti tähän. Se pyrkii aina maksimoimaan energian käytön eläimen työssä. Tehdään pikku kulkureitti, mikä on tosta suljettu. Tästä suljettu. Kato, se ei tuu tosta yli. Se ei tuu tosta yli se eläin. Tuu tänne vähän lähemmäs. Kato, se eläin ei tuu tosta yli, se menee suoraan tästä, missä on helpointa. Otetaan tähän tää sneeri pystyyn. Tää on yksinkertainen. Otetaan tosta yksi oksa. Otetaan oksa, karsitaan vähän. Laitetaan se tänne pystyyn, tänne maahan, näin. Tähän pystyyn. Siinä se on vitu. Anteeksi. Anteeksi mun ranskan kielen käyttö. Laitetaan tää tähän, tää naru. Tällä tavalla. Rusakon säkäkorkeus on periaatteessa juoksuasennossa noin 12,5 senttiä. Eli silloin me oletetaan, että se rusakko tulee tältä korkeudella, kun se tulee tästä. Se menee tähän tää sneeri. Tää me laitetaan tänne kiinni. Laitetaan tähän kiinni. Noin. Nyt se on tukevasti kiinni siinä. Tää tähän. Tästä yhdestä oksasta tohon. Ja tästä yhdestä oksasta. Laitetaan sitä vähän, se menee tohon. Katkaistaan sitä. Noin. Tähän. Otetaan tästä yksi tämmönen vielä, mitä pitää ihan vähän tätä sneeriä tuossa. Vähän huono tää naru, tää on vähän kiertoa. Noin. Nyt kun se tulee tosta läpi, ja kun sen etukäpälät menee tuolta alakautta, pää menee yläkautta, niin se kuristuu tuohon automaattisesti. Tää on yksinkertaisin helpoin tapa, millä aikoinaan jo lappalaiset, varsinkin riakkojahdissa on käyttänyt tätä. Tää toimii niin missä ympäristössä tahansa, kun pitää aina vaan löytää se eläimen luontainen kulkureitti. Tämä näin aikaisemmin Jäniksen papanoit tässä aikaisemmin, että niissä on, se kertoo siitä, että tää on niinku yksi
kulkureitti, mitkä ne kävelee. Ja tässä menee ketut kanssa samalla tavalla. Etsii lokinpoikasia, ne etsii huuhtoutuneet kaloja, supikoirat tämmöistä, jotka on ihan hyvää ruokaa silloin, kun on oikeasti henki kyseessä. Sun ei kannata yhtään irsoilla. Taas neeri.